Moikka taas täältä meidän Forealta. Ja tadaa, meillä on pitkästä aikaa kirjailija-vierailija täällä. Riitta ja Pohja, moikka. Moi. No niin. Ja nytten me halutaan olla ajankohtaisia. Eli Riitan uusin kirja, tää Suomea lohikäärmeelle, tuli nyt, oliko se viikko sitten? Joo, apaa viikko sitten. Mm-hmm. Ja sen takia meillä on aiheena nytten fantasiaolennot YA-kirjallisuudessa, koska Dragons. Sanoa. Tämä on tosiaan kolmas kirja, nuorten kirja, ja sijoittuu tämmöiseen vaihtoehtoiseen 2000-luvun Suomeen, Itä-Helsingin maisemiin. Se on Suomion kuningaskunta ja sääty jakovoimissaan, ja toinen päähenkilö on sitten ritarisääty ja toinen on ihan tavis, ja sitten siitä kehkeytyy tämä. Ja lohikäärme on kans tuota, niin tässä mukana, että se ei ole mikään semmoinen myyttinen taikautus, vaan ne on ihan tämmöisiä oikeasti olemassa olevia eläimiä tässä maailmassa. Mm. Juuri luin sen tuossa toissapäivänä loppuun, ja se oli kyllä niin sulominen se pieni lohikäärme siinä, että mä olin jo heti ensimmäisen kahden sivun jälkeen ihan myyty. No niin, mä tiedän, että molemmat me olette ihan selvästi niin kuin lohikäärmefaneja, mutta miten muuten, mä ajattelin, että voisi tehdä tässä sen kierroksen, että mikä meidän niin kuin oma, voi sanoa, suhde niin kuin on näihin fantasiaolentoihin, että jos mä vaikka aloitan, niin kyllä mä lohikäärmeistä tykkään, mutta se ei ole mun se kaikista niin kuin ehkä omin fantasiaolento, vaan no, ylläri, mulla se nyt on ehkä sattuneesta syystä ihmissudet. Todella suuri. Varmaan niin kuin ne top 3, niin kuin vampyyrit, lohikäärmeet ja sitten yksisarviset. Mä oon aina tykännyt toki lohikäärmeistä ihan lapsesta asti, mutta yksisarvisista pidän myös suuresti. Ja Feeniks-linnuista, onko sitten niinku yli kaikkien olevaa? Musta tuntuu, että ehkä kun puhutaan fantasiaolennoista, niin kyllähän Harry Potter varmaan dominoi aika paljon. Siellä on tietty nämä klassiset, niin kuin ihmissudet, feeniks-linnut, kentaurit. Mutta sitten siellä on myös hirveästi semmosia, mitä tämä niinku Rowling on keksinyt ihan itse. Musta tuntuu, että niitä tehdään kahdella tavalla uusia. Toinen tapa on se, että on joku melko tuttu fantasiaolento ja se vaan käytännössä nimetään uudestaan. Että on aika moni esimerkiksi luokirjoja, missä niinku on vaan pyöreä, että niillä on joku muu nimi. Et näissä, missä on valmiiksi joku fantasiaolento, jolle annetaan vaan uusi nimi, niin esimerkiksi vaikka Meresmantassa Mifongeissa, niin ne on aika lailla lohikäärmeitä ne sen Mifongit. Joo, ja sitten on tämmönen, kutsutaan Mifongeiksi siinä. Justin Crowleynin, tää nyt ei ole young adultia, mutta tää ensimmäinen siirtokunta, The Passage, niin siinä on ihan selvästi vampyyreitä, mutta kutsutaan vaan viraaleiksi. Eli siis tommonen samanlainen keissi. Joo, mut sit ne on ehkä vielä, tämmöset on ehkä yleisempiä kuin sitten tosiaan ne semmoset ihan kokonaan itse keksityt olennot, sit loppujen lopuksi. Jos nyt uusista puhutaan, niin mitä sellaisia niin kun teille tulee mieleen? Koska mä ensimmäisenä jotenkin ajattelin näistä ihan uusista fantasiaolennoista, niin ainakin Magdalena Hain tässä kolmannessa sisaressa on nämä kissaolennot, kissaas. Kispöllöt ja kaikki semmoiset. Mutta toisaalta musta tuntuu, että tämä just se on, että hirveän usein sit, jos keksitään itse, niin ne on käytännössä kuitenkin niin kun todella maailman eläimiä, johon on muutettu jotain esimerkiksi. Mm. Tai sitten ne on fantasia- myyttisiä olentoja, joita on yhdistetty niin vaikka joku keijuvampyyri. Että niinku, et ei siinä niinku sinällään niinku hirveän harvoin tehdä semmoista, niinku, että tää on öplö ja ne on tollasia. Että siis niinku, et, yleensä kuitenkin helposti joku yhteys, että ihmiset pystyy helpommin kuvittelemaan ne. Niinku vaikka Nevermoores on tää Magnificatti, se taitaa olla niinku iso kissa käytännössä. Voi olla varmaan niinku vaikea ehkä, että et jos alkaa luoda jotain fantasiaolentoa, niin luoda semmoista, mikä ei muistuttaisi jotain, mitä ei olisi jo luotu, että kuitenkin. Se ei lukijoille niin kuin hirveän helposti sitten yhdisty mihinkään, että se ei vaan puhuttele. Mm. Minkälaisia eroja sitten esimerkiksi on nähtävissä kotimaisissa ja sit näissä niin kuin ulkomaisissa young adult-romaaneissa, kun puhutaan sit näistä fantasiaolennoista? Musta tuntuu, että niin kuin ulkomailla just esim. Just vampyyrit ja ihmissudet on suosittuja, mutta sitten Suomessa toimii niinku ihmissudet, mutta meillä ei niinku kauheasti ole toiminut vampyyrit, että niitä on tehty aika vähän. Ja viime vuonna tämä
Starkia ja sen puremua, niin musta tuntuu, että se onnistui tekemään sen, koska siinä oli niin paljon huumoria, että se sai niinku tuotua Suomen varalle vaan pyöritin. Mutta muuten musta tuntuu, että se ei oikein onnistunut, että niinku, et toiset olennot vaan sopinut paremmin Suomeen kuin toiset. Että just ne ihmissuudet, koska meillä on susi, ne on ollut semmoinen niinku, helposti tuotu. Mutta sitten esim. Keijut, ne on ollut vähän semmoinen, että ne vaan on jotenkin ollut liian suomalaiseen synkkään mielenlaatuun sopimattomia, että Anna Hallevan sammakkoprinsessa on varmaan ehkä ainoa tämmönen niin kun... Ei se itse asiassa, mulla tulee mieleen Lilian Alinto, joka käytti keijuja myös, mutta se oli kokonainen oma fantasia maailmansa niin, että se ei sijoitu Suomeen. Ei tuotu Suomeen. Ja sit samoinhan meillä on otettu lohikäärmeitä, niin kuin vaikka just Ilkka Auerilla ja sitten tuolla Meresmaalla, mutta ne on tehty aina toisiin maailmoihin. Et mun mielestä Suomen lohikäärmeille on ainakin ihan kerta, kun mä muistan nähneeni, niin että olisi tuotu niinku Suomen kamaralle lohikäärmeitä. Ja tuntuuko susta, että ne jotenkin, niinku sit kun ne on pienempiä, niin ne on helpompi tuoda tänne Suomeen, että sitten jotenkin ne ulkomaiset lohikäärmeet, ne ei vaan jotenkin sovi silleen. Joo, ehkä siinä on niinku että mä ajattelin, että ne on tommosina pieninä, että ne ei ole siinä tuossa kirjassa niinku varsinaisesti tämmösiä mitään kauhean taikavoimaisia, vaan ne on niinku tämmöisiä pieniä otuksia tyyliin, että niin. Liskoja nyt kyllä aika vähän Suomessa on siis liskoja näin, mutta niin mä ajattelin, että ehkä nämä sopii nämä pienet tänne. Toki tässä kirjassa Suomen lohikäärmeille niin kerrotaan, että niitä lohikäärmelajeja on aika monta. Ja sitten nämä varsinaiset niin kuin tämmöiset suomalaiset lohikäärmeet oli sukupuutossa muistaakseni, että on tuotu sitten niin kuin ulkomailta ympäri maailmaa. Niin kyllä no, jotenkin musta tuntuu, että on vielä silleen paljon käyttämättömiä fantasiaolentoja, joita ei ole vielä niin kuin hirveästi niin kuin hyödynnetty ainakaan YA-kirjoissa. Niin, ja siis tietysti itse käyn tätä kotimaista, ja musta tuntuu, että meillä Suomessa kohtuullisesti on niin kuin, no, ihmissudet, jotka nyt ei ole vaan kotimaisia, ja sitten peikot, jotka on kanssa tämmöisiä ihan paljon sellaisia. Mulla on peikko, kyllä kivensä, ja sitten sinisalon ennen päivälaskoja kuin ennen peikot on niin erityisen hyvin kototettu Suomeen ja suomalaiseen kulttuuriin ja silleen. Mutta musta tuntuu, että muuten ehkä ihan kauhean paljon oo. Mut sit sullahan oli myös näitä hevosia ja hiiden. Oh, niin totta, mulla on se hiiden hevonen, jolla on tulinen häntä ja harja. Totta. Joo, eikö mä mietin, että niinku hevosia mun mielestä käytetään liian vähän, niitä voisi olla lisää. Niin totta. Ja sit varsinkin nämä yksisarviset. Yksisarviset. Joka paikassa, niissä on täällä paidassa, niitä on täällä korvakorvissa, niitä on niinku kaikissa tuotteissa, kun ostaa vessapaperikon ilman, että yksisarvisia. Missä ne on kirjoissa? Onks siinä missä ne on kirjoissa? On joku, että niinku, onks niitä sit jotenkin liian vaikea ottaa vakavasti sitten niin yksisarvisia. Nyt on tullut viimein näitä kuvakirjoja, missä on yksisarvisia. Mä toivon, että ne etenee hiljalleen sieltä sitten. Mä olin niin onnellinen, niin kun Harry Potter käytti näitä hevoskotkia, mutta musta tuntuu, että se hevoskotka on vähän sama kuin mikä se on se niin aarnikotka. Aarnikotkat on kyllä tosi jäänyt syrjään. Narniassa oli aarnikotka mun mielestä. Mä nähnyt kyllä semmosen aarnikotka. Mulla on semmosen aarnikotka-novellin tai sadun tuolta Margaret Mayhill, joka on tehnyt muuhun pienen vaikutuksen, mutta musta tuntuu, että muuten niitä ei kyllä ole kauheasti upea. Kenttä on ehkä jäänyt vähän silleen syrjään, että nämä on vaan niinku semmosia sivuhahmoja, mutta ne ei oikein pääse kauhean keskiöön missään. Kenttä on jotenkin vähän porno mulle silleen. No mut Yuan ylempään kategoriaan sopii ihan hyvin. Artemis Fowleissa No siinä on kyllä yksi kolli, joo. Ja nythän Artemis Fowl, se leffa tulos, niin ehkä nämä keijut... Tuleeko se lopulta? No siis kai se tulee, kun siitä on kerran trailerikielä väittää, että se tulisi nyt ensi vuonna. Mut. Mä en tiedä, johtuuko tämä, että mä jotenkin näen sen jotenkin tosi pornona tai sellaisena niin kuin vähän häiritsevän. No mä myönnän, että viimeisessä, kun näin Kentauri, niin se oli se Cursed Child-näytelmä lavalla ja se oli kyllä aika niin, potti. Niin, kun on niin rippet jotenkin aina ja sit sulla on kuitenkin semmonen niinku hevosen vartta. Se ei oo ylimääräistä romantiikkaa Kentaurina. En oo kyllä lukenut yhtään kirjaa. Mun täytyy kyllä sanoa, että mä en oikein kaipaa niitä kentaureja kyllä niinku romanttisessa mielessä. Se on niinku ne orri. Kentauri romantiikka kuin zombiromantiikka. No, riippuu vähän. Se niin Warm Bodies hän oli ihan söpö kyllä. Warm Bodies oli ihan söpö. Mites sitten niin nyt ollaan luokiteltu aika paljon tässä kaikki niin kuin meidän lemppari fantasiaolentoja ja niin
semmoisia, mitä me haluttaisiin niinku lisää. Mutta jos nyt puhutaan vähän temaattisella tasolla, niin mua kiinnostaa aina kovasti, että miten nämä fantasiaolennot niinku esitetään niissä kirjoissa. Et mikä, miten te mielette, että onko siellä ollut enemmän niinku tämän tyyppistä niinku nähtävissä, että se olisi niinku lemmikkieläin ja ystävä vai sitten semmoinen uhka ja villipeto? Mun mielestä niitä näkyy kyllä niinku molempia. No tuossa Suomen lohikäärmeessä se menee aika vahvasti sinne lemmikkikategoriaan. Se on niin kuin harvi ystävä. Selvästi. Mm. Kun sitten taas mun kirjoissa taas se on semmoinen, no okei, se ei ole semmoinen niin kuin syntyvä luonnollinen eläin, se ihmissusi mun romaaneissa, mutta joka tapauksessa se villipeto jotenkin koetaan sellaisena uhkana sille sivistykselle. Joo, siinä on enemmän se just ihminen ja luonto uhka niin kuin teema, mikä itse asiassa oli niin kentaureillakin alun perin. Edusti sitä villiä ja barbaariaa ja muuta sellaista sitä sivistystä vastaan. Niin tollehan se voi kyllä itse asiassa nähdä, että niin tota, et mikä niin kun, mikä, miten se kirja esittää niin kun ihmisen ja luonnon välisen suhteen. Et esimerkiksi Britta, sun kirjoissa niin kun tuntuu, että se on sitten semmoinen luonnollinen osa sitä niin kun ihmisen elämää. Vai onko se niin kun, otatko sillä kantaa, että sulla on niin kuin osa suomalaisesta lohikärmästä sit kuollut sukupuuttoon, niin ikään? Että... On siinä ehkä vähän otetaan kantaa siihen, että miten niitä lohikärmeitä nyt on kohdeltukaan. Että... Joo. Eikö se nyt, että jos yrittää opettaa suomea lohikärmeä, niin voi myös ajatella jotain semmoisena, että yritetään saada sitä yhteyttä takaisin. Joo, niin kuin lohikäärmeoikeudet, että niin kuin, se on mun mielestä ihan kauhea, että siinä Harry Potterissa on sentään niin kuin niissä kolmiverhotunnajaisissa ajatellut asiaa silleen, että saa vähemmän lisäpisteet, kun on vahingottu sitä lohikäärmettä, kun se on mennyt talomaan niin munia ja muuta. Ja sitten siinä elokuvaversiossa niin kuin, musta tuntuu, että ne ei vaan niin kiitä mitään huomiota niihin, siihen sen lohikäärmän paron hyvinvointiin. Mm. Onneksi tuossa ihmeotukset elokuvassa, mitä niin. Nyt on ihana. Niin se keskittyy aina nimenomaan niiden eläinten hyvinvointiin. Niin kyllä. Se on ihana. Ja tuli mieleen se Potterissa, hän käyttää niinku viihdetarkoituksia just niitä villejä lohikäärmeitä. Heitetään areenalle niinku jossain niinku gladiaattorissa, että sit katsotaan kun ne puolustaa itseään tai härkätaistelussa ne niinku lohikäärmeet. Ja joo. Yleisö ympärillä hurraa ja eläin on peloissaan ja ihmettelee ja yrittää suojella niitä muniaan. Joo, ei se nyt kyllä ihan ok kyllä ollut tää. Mm. Joo, Potterissa on kyllä tavallaan kai. Ja sitten he pitävät myös näitä kotitonttuja vähän orina, että jos joo, heidät lasketaan, niin... Kyllä. Hermionehan ottaa siihen kyllä kantaa. Niin, siihen kyllä otetaan mut kantaa. Mutta siltäkin Hermionesta niin Hermioneja pilkataan siitä. Mm. Mulla jotenkin tekee aina pahaa se, että ne käyttää niitä eläimiä niissä niiden oppitunneilla. Ja sitten kun ne ei osaa taikoa, niin eikö se mene vähän eläinrääkkäyksen puolelle? Sitten kun sä teet sun rotasta kahvikupin ja sitten sätkii siinä. Kyllä se on kyllä aika lailla eläinrääkkäystä. Nyt kannattaisi jonkun petan puuttua niin kuin tylypahkaan hommiin. Ja mä välillä mietin, kun ne tekee sit, jos sulla on... Okei, sä voit muuttaa sen rotan kahvikupiksi, mutta jos sulla on kahvikuppi ja sä muutat sen rotaksi, niin mistä se tulee siihen se niinku se... Niin, se sielu. Se oli kahvikupin sielu siirtyy sen. Vaan, onko ne niinku semmosia sieluttomia eläimiä, mitä ne toi tekee siellä? Niin. Miten toi niinku eläin esitetään siinä? Ajatus. Eikö se oo? Mua jotenkin häiritsee. Jotenkin toi kahvikuppi, josta tulee sieluton eläin. Vai tää kello kuin tästä. Tässähän on pöllöjä, niin tästä paikoisit pöllön, niin sit se olisi jotenkin semmonen musta huulu. Ehkä se herää henki, jos ajatellaan tällaista niinku, taas hyvin yvästä jonnekin muualla. Niinku, Frozenissa niinku, se Elsa tekee lumiukon, niin sille tulee sieltä, tai siis että sillä on niinku semmoinen niinku persona. Mutta Elsa ei ottanut sit mitään vastuuta, se vaan loi elävän olennon ja jätti sen oman onnensa. No mut eikö se ole tavallaan tämä Frankensteinin hirviötarina, niinku, että Frankenstein teki hirviön ja sit se dumppasi sen vaan omiin olioihinsa. Ja... Ihan kauheeta. Frankensteinin hirviö on kyllä niinku ehkä yksi dramaattisimmista. Mistä tuli mieleen, että onko silleen niinku YYA:ssa kauheasti näkynyt niinku just tommoset... luodut hirviöt. Niin, tai jos sä niinku mietittäis niinku niitä sen olennon oikeuksia, olisiko se nyt tässä puremua? Joo, no siinä puremua, vaikka se nyt onkin aikuisten, mutta se on kuitenkin niinku aika kyllä vahvin romantiikkaa painotteista, että niinku kyllä sitten yöllä vaikutetta. Mutta
Mutta siinä pohditaan niin koko kirjan ideakin on se, että siinä on niin lemmikki vampyyri ja sitten mietitään, että tämä nyt ei ole ihan ok, koska se tuosta vastuusta mun mielestä, tai tuota vastuuta käsittelee jonkin verran mun mielestä kivasti myös se Makkiksen kolmas sisar, koska siinä vaikka familiaaris, niille jotka ei tiedä, niin familiaaris on tämmönen niin kuin, eläimen tai ihmisen kahden olennon välinen semmonen tiukka side, yleensä niin kuin toinen on alisteinen toiselle. Aika usein se perinne on semmoinen, että kissa, joka on sen apueläin, niin, sen niin. Noidan vaikka. Ja tässä sitten niin tämmöinen noita siellä niin luo tai tekee tällaisen familiaarissiteen sitten tällaiseen ihmispoikaan. Ja siinä on vähän kyseenalaista sitten, että voiko näin tehdä. Voiko niin kuin sille ihmiselle, joka sitten on peruuttamattomasti sitten kiinni tässä tytössä ja niin kuin häntä sattuu. Joo. Ja mikä se vastuu siinä sitten on tällä siilillä tehdä näin. Joo. Niin se mun mielestä aika kivasti, mutta mua ainakin kiinnosti se kohta tosi paljon siinä. Joo. Ja sitten aikuisten puolella se siinisalon ennen päivälasku ei voi, niin sitähän se eniten käsittelee just, että onko se, että se peikko ei ole vain just nimenomaan hiljaa olento, joka voi ottaa sitä lemmikiksi ja suhtautua siihen silleen niin kuin alempana olentona. Ja sitten siinä on ehkä just tää ihmisen ja luonnon suhde juttu kans just. Et ehkä nyt, musta se ehkä kertoo kans jotain, että me ruvetaan näin kauheasti hakemaan näitä niin kuin YA-kirjoja, joissa tällaisia aiheita käsiteltäisiin, niin ehkä vähän sitä tarvettakin tällaiselle olisi. Että hirveästi niin musta tuntuu, että esim. Eläinoikeuksia sitten niin kuin ohitetaan jonkin verran niin kuin noissa. Ehkä se on vähän sellaista, että hirveän monesti niitä fantasiaolentoja otetaan aika sellaisenaan. Ja sit sitä ei kyseenalaisteta välttämättä, että millä tavalla niitä käytetään. Tätä on niitä perinteisiä malleja jostain muualta. Ja sit sitä ei mietitä ihan loppuun asti. Että sit ehkä just silloin kun kotoistaa tai sitten tekee jotain muutoksia, niin sit ajattelee enemmän sitä, että niin kuin, et hetkinen, miten tää nyt toimii. Niin onks tää ok ja kaikkea sellaista. Ja nyt tietty, koska meillä on Britta täällä ja Brittalla sulla on niinku omakohtaista kokemusta just niinku lohikäärmeiden kirjoittamisesta. Sini, sulla on näitä kotimaisia myyttisiä hahmoja ja mulla sit nää ihmissudet, niin varmaan kiinnostaa nyt kuulla sitten, että mikä meidän oma prosessi on ollut, kun me ollaan lähdetty kirjoittamaan näistä. Siis mä lähdin aika lailla just silleen, että mä kyllä luin kansanperinnekirjoja niin kuin taas tutkimukseksi, mutta sitten mä kyllä tein muutoksia, koska kansanperinne on aika sekavaa ja sitten jos haluaa ohjella jonkun verran niitä niin kuin tässä maailmassa jonkinlaisilla järkevillä säännöillä toimivina olentoina, niin sitten joutuu tekemään muutoksia, niin kuin vaikka just nämä metsäneidot, mä oon silleen, että ne on kaikki naispuolisia, millä tavalla lisääntyy, mikä niiden suhde on kasveihin, niin sitten mä vaan yhdistelin asioita ja mietin, niin kun, että mikä toimis ja mikä ei toimi. No joo, kyllä mä niinku taustatutkimusta jonkun verran sitten yritin harrastaa ja sitten kansanperinnettä suomalaista niinku mytologiaa jonkun verran hyödyntänyt kans, niin sitten, mutta sitten vähän niinku omia muokkauksia. Joo, se oli jotenkin tosi ihanaa käytännöllistä. Minkälaista kansanuskonto oli 2000-luvulla siinä sun kirjassa, miten jätetään jotain kakkuu jollekin kotitontuille ja kodinhaltijoille ja silleen, niin musta se oli jotenkin tosi kivaa, varsinkin sellainen taloyhtiössä. No niin, onko kaikki käynyt hoitamassa velvollisuudet? Vähän sama, että onko se joku on jättänyt roskakatoksen väärään päälle, kun on kierrätetty täällä, mutta kuka se kotitontun kanssa perseli tässä nyt taas? Joo, yritin vähän miettiä, että jos se olisi 2000-luvulla, niin olisiko ne kaikki varsinkin nämä teinit tässä nyt niin innoissaan niistä kaikista, että no niin, nyt pitää taas niitä haltijoita mennä lahjomaan. Niin musta oli jotenkin tosi ihanaa niin ottaa toi just tällaisella käytännöllisellä tavalla. Joo, että sitten mä kirjoitin aika paljon, kirjoitin vaan, että sitten en mä ihan kaikkea suunnitellut niin paljon etukäteen, että ne tuli siinä kirjoittamisprosessin aikana muotoutui sitten. Mulla oli just vähän toi sama, että kun mä lähdin, no paljon mä oon ihmissusista tiennytkin ja mulla on ollut aika selvä oma maku, miten mä haluan mun ihmissuden toteuttaa. Mun blogissa on tosi pitkä teksti just, niin kuuran ihmissusien luomisesta juttu, mutta just ehkä samastun tuohon, mitä sanoit, että siinä kirjoittamisessa ehkä se niin kun myyttinen hahmokin olento tuli siinä niin kuin itselle tutummaksi. Mä itse näen sen niin, että siinä ollaan vähän niin kuin vieraannuttu luonnosta.
Joo. Ja sen takia semmoinen, niin kuin, että ihminen niin kuin muuttuu pedoksi, se on niin kuin se kaikista suurin uhka sille yhteiskunnalle ja se halutaan niin kuin hävittää. Ja sitten ehkä niin kuin se rauha lopulta tulee sitä kautta, että ymmärretään sitten sitä niin kuin petoa. Niin se on ehkä just mikä mua niissä mun kirjoissa kiehtoo. Ei. Vietetään tämmöinen niin kuin loppuun, että mitä fantasiaolentoja voi sitten itse kuvitella, että tulevaisuudessa kirjoitatte vielä? Mä ajattelin käyttää kyllä niitä yksisarvisia jossakin. Tässä! Loistavaa! Yksisarvisia on sitten tulossa. Mulle ei ole sen verran mun paljastaa uudesta kirjasta, että siinä ei ole niin kuin mitään yliluonnollista, mutta siinä viitataan tosi paljon tähän tällaiseen kiinalaiseen Hulijin-olentoon, joka siis Hulijin on aika tuntematon niin kuin suomalaisille, mutta siinä on tämmöinen niin kuin kaunis nainen, joka kykenee muuttumaan ketuksi. No, ehkä hän johonkin AVD ja keijuvien suuntaan niin kuin tällä hetkellä. AVD, kyllä. Mut joo, tässä oli tää meidän tämänkertainen vierailijavideo. Kiitos paljon, Britta. Kiitos Britta. Sain tulla tänne vierailemaan. Ja Brittaa voi tosiaan mennä sitten vielä kuuntelemaan lisää ja kertomassa tästä Suomen lohikäärmeelle kirjoista ensi viikolla kirjamessuilla. Sähän on torstaina. Joo, torstaina 6:30. Elikkä sinne siis kaikki. Ja muutenkin messuilta meillä tulossa kans raporttia, elikkä me voi... Joo, mä vastaan, mä en muista mihin kelloaikaan, mutta elämä on. No niin. Mut meidät kaikki voi tosiaan tavata ainakin torstaina messuilla, toivottavasti tosi moni teistä pääsee sinne paikalle. No niin, nähdään. Moikka! Moi moi!